Vuosi 2015 on merkki vuosi Karjalaisilla. Silti tänä vuonna meillä on kaksi nimipäivyniekkoa, oma mua lehti ja oma pajohora. Molemba nähtäivällä Almanohas on kaksi suurtu kirjoitustu kuvineh. Oman pajos kirjoitti vienan karjalainen Maikki Spitsena. Hänen kirjoitus on oma pajohoras, kuissa kehittyy, missä sai alkun, ken sitä pani alku. Meidän alallinen kirjoittaja luki Valentina Libertseva alavoisessa päivä. Kirjoitti meille suuren kirjoituksen oma mua lehteessä, mitä sitä pitää lukea, mitä hän libui sitä lukemaan, mitä hän kehoittaa sitä lukea kaikilla karjalaisilla. Syvende mieldy kiinnittäen kirjoituksen livvikse Tulemjärven zavodahne Tyndi Akilan Ivan. Pitkembie prozoa on anuksalazen Valentina Kondratjevan eloksen viehkuri. Gaenin publicistiekku kirjoitustu da lyhytty prozoa on suittunuh vienan karjalakse. Suomelainen sugututki Sari Heimonen kirjoitti vienalaisen sugulojen tutkimises. Oulun yliopiston dotsentu Niina Kunnas, karjalan kielen tilas Suomessa. Näistä aloittelijista kirjoittajista voisin mainita Sergei Zaikov, joka kumppani kirjoitti meille jo viime vuotena, Tatjana Semichkina Kalevalasta, niin se ahkerasta kirjoittaa työntää meille. Hän rupesi viime aikoina kirjoittamaan karjalan kielelläkin. Oraskuus täytyy 100 vuotta Karjalan rahvahan kirjoittajan Antti Timosen roindas. Almanohan toimituskundu ei välttänyt tätä merkipäiviä. Ottima Almanaha kaksi hänen ensimmäisistä kertomuksista, mitä oli julkaistu 1933 vuotena lentomasiina kertomuskokoelmassa. Kumpaset hän oli kirjoittanut karjalan kielellä. Valitettavasti voin sanoa, että tänä vuotena meidän almanahassa ei ole yhtenä vienalaisia runoja. Valitettavasti ei. Kuitenkin minä toivon ja uskon, että Vienan mailla uusi runoilijapolvi kasvaa. Toivon, että ensi vuotena, ensi almanahoissa tulee runoja Vienastakin päin. Uuttu runoa livvikse taivalah suodih Aleksandr Volkoval, Valentina Libertseval, Vasya Veikil da Aleksandr Kriakkeival päi. On jevennyhes ihan uusigi runo niekku. Antonina Bragina, hän on kinnirmel rodivunnu, nykyillä Murmanskan linnas, hän on suomen kielen opasta. Ja minun mielestä hän libui kirjoittamaan mustu hyviä runoa, kudos on mustu karjalaisien syviä ennen vahnastu perindyä. Karjalan kielen pädevytty da chomuttu vie kerran tovestav Mikhail Lermontovan Mtsiri runoelman kiennös livvikse, kudamal luodi Zinaida Dubinina. Minä en ole nimittynyt literatuuran kriitikko, enkä ole arvostanut muita, kun olen ruodannut he äijän vuotta kielialalla, vikse minulla on oikeus arvostua sitä, ja sanoisin, kun se on ylen hyvä kiennös, sanoisin, kun se on paras kiennös, mitä Dubinina on kiennänyt, sanon nykyään runoloi. Taivalas on vähilleh puolekkai lukimistu vienan karjalaksi da livvikse. Tverin karjalaisi da lyydiläisi tekstoi julgavos ei ole. Tietävänä me ylinä ja vuottaisin mun niidu. Sen täällä, kun lyydiläiset muka ruttohottavutti homua kieltä kehittämään ja nostamaan, sen täällä tietävänä, kun hyö tahtottaisi, kun se kieli livuus ja kehittys pitää kirjoittaa. Almanohan luodijat potakoijah kaikki karjalaisia lukemah omal kielel, da kirjuttamah karjalaksa kuollovniroa. Ольга Огнева, Роман Савич, Кирилл Меньшиков, Вестит Карьяла, Петроскойл 5.